Tää on mun 5. video kautta vlogi. Mä ei tällä vloggaa, kun Lenni oli vaikka hiljaa vähän hetkä. Mikki, miten sä oot saanut siihen tuon, oot vaihdettu tuon sun nimeä tuon? Ihan vaan helposti. Mikä rusti kun mä kun... Mistä sen pystyisi oikein, mutta minulla se toimi se. Mulla se vaan toimii. Oh! Niin. Me ollaan täällä skeittipuistolla. Me ollaan täällä skeittipuistolla vähän. Ei mulla kuvaa, minä vedän kunnon linta. Urpa edelleenkin parkkeilla. Oh! Meitsillä tunnan tarrat tässä kypärässä. Kunnon GT makasiini, rantamakasiini. Ja minä vaan täällä chillaan, kun jätket vettää noille ja Miksu vaan tulla chillaa, kun mä en päästä täältä pois. Noniin, ottakaa hetki. Noniin. Meikä vähän pääskata tänne ylös. Ottakaa hetki, mä tulen ihan... Moi! Mä tulen ihan kohta siihen. Ah! Ai! Meni polvi! Ai vitsi! Meni polvi. Ei mitään, hyppäsin tuossa roskiksen päältä ja löin polvin tuohon. Tän näin. Mä vedin tästä ja... Holy shit! Sitten tässä ilmassa. Niin. Täällä vaan jätät kruiseille, kun minä vaan tällaista talkkaan heitä. Miksi vaan vettä tulla pyörällä? Oh! Minä seuraan teitä pyöräilijöitä. Moi! No! Ei mitään vaivaa! Aha. Ei noin. Mulla on Music Saula! Mulla on tän kuvaamaan tähän. Miksi sä aloit sen video vittu noin päin? No ihan huvikseen. En mä tiennyt, mutta... Nyt näkyy koko piha. Pojat, kattokaa kaikki katsojat. Mikä sinne bad girl? Jätkä vaan hyppäsi jostakin täältä. Suoraan tuonne. Täällä tulee Jimmy. Oh! Oh! Get wrecked! Get wrecked, son! Kengät luistaa. No, oho. Tää. Mikä sinne bad girl? Me vaan täällä chillaillaan, otetaan Kasperi veetä. Hei, mä oon skeittilautaa! Vois soittaa kasvuille, ottakaa katsojat. Moi. Soittaa Kasperi veelle. Veelle. Kattokaa, tää on tämmönen 2-renkainen typerä skeittilauta. Millä mie kruissaile ihan kohta. Moi. Ollaan soittamassa kassueelle. Meikä lähtee vähän Soita. kruissaile. Enkä ne edes näy sinne. Kasue, onks sä tulossa parkeille? Tuuks sä parkeille? Ok, moi. Nuubi! Kokkele! Ikinä kokkele ihan parasta. Meitsä lähtee vittu up yours. Up yours, niin paskaksi niin Kasperikin taas kuhjassa. No, Lenni, mennäänkö teille, jos ei vielä pääse? kyllä meikä leijuu. Ah! Meikä leijuu täällä. Meikä vaan täällä leijuu. Meikä vitti 2 metriä tällä! Minuusi pitää 52 metriä. Meil aika huono. Oo, 2 metriä! En näyttää noille videoilla, miten vedetään tästä. Ota ikinä pikku. Katsokaa meikä vaan vettä täällä. What are you doing? What are you doing? Mitä vaan? Kiinnitsen kuva. Eikö kaikki mennä ryntämään tuon kameran luo? En mie rönttä. Henkinen nyt näytä! Live-parkouri. Mitä mun pitää Kuvaa minun kun mietä live-parkouri. näyttää siihen? Lenni, mitä mun pitää
oikeesti homo. Sepä on. Se on oikein semmonen, niin kattokaa. Liperin on... Ui vittu, älä nyt päälle! Täällä ei saa käydä kukkaluun. Ui vittu. Mie asun Liperissä. Mitä maasut? Enni laita se Ota siihen. Enni tuu tänne. Ota piiku hetki! Mistä mun jarru ei toimi? Toimii, Urpo. Monenkohan tunnin video tästä tulee? Keuli! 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 Kummalentti, Keuli, tuu tänne! Tuu tänne! Keuli! Mä voin Keuli teille! Tuu tänne, Urpo! Ei mitään! Perätkö mä popaat? Se soittaa popaat! Piiloon!